Io chiudo il cassaio. Ne qua ampuu. Kuka ampuu sisätilalla? Kuoli. Jaha, Chubby lähti mopo vähän keulimaan. Oi voi. No. Otetaan rauhassa. Voitii. Mitä? No niin, jatketaan. No voi vittu, ampu selkä. Otetaan nyt ihan rauhassa, ettei tapahdu mitään. Mä laitan sulle piikin perseeseen, vittu. Ota toinenkin vielä. Ja sitten lähti mun takaraivoa. Ja kolmas perseeseen, vittu. Hyvinhän se jaksaa. Kiitos. Anderson näköjään tajuta, mä hiilaa sutkin. Löin otsaa sua piikillä. Kato, kun se vähän ahistaa näköä. Se irvistää. Vähän se silmiin räpytteli, mut ihan hyvin. Mulla on muuten kypärää päässä. Itse asiassa mä joutuu laittaa kypärää päähän, kun toi yks piikittelee mua otsaan. To be or not to be. Teppi vielä sä risit siksi mä ajattelin. Kiitokset Teppi puhemmesti. Sun kiitoksia. Aivan mahtavaa, kiitoksia.